Sen takia tämä on tosi helppoa, että kun saa hengittää, niin tämä sopii kaikille, ketkä hengittää. Et ei mitään muuta kuin, että tuu kurssille ja lähdetään vähän kokeilemaan sitten, miten tuo kiertoilmahengitys, sitä ei nyt pakko osata, mutta sitä voidaan vähän tässä harjoitella ja katsella, että miltä se tuntuu. Ja mulla on muutama didgeridoo mukana, eli jokaiselle tulee sitten omat didgeridoo, jos ei ole omaa. Mutta oma on tietenkin kaikki paras, että sillä pääsee kaikki parhaiten mukaan. Ja niitä ne ei tietenkään vaihdella niitä didgeridooita, koska tilanne on tällainen. Ja välimatkaa pidetään ja ei sinne mitään. Mutta ei muuta kuin maanantaisin Riihimäen kansalaisopistolla 19.30. Ei muuta kuin ilmoittaudu kurssilla ja lähdetään katsomaan, mitä ne avor-originaalit on aikanaan miettineet. Ja